Huomenta kaikille! Me ollaan nyt menossa niinku retkelle. Mä en muista mikä tää retki oli. Huomenta kaikille! Me ollaan nyt matkalla retkelle. Me ollaan retkellä. Me ollaan bussissa, me ollaan menossa. Tai niinku tässä retkellä on niinku, mennään James Bondin saarelle. Johonkin luolatemppeliin. Ja sitten me mennään pitkähäntäveneillä 40 minuuttia ja tällä bussillakin kestää mennä. Kauan kestää mennä bussilla? Pari tuntia. Et kyllä tässä niinku menee aikaa vielä tässä bussissa, kun me ihan juostiin tuolta meidän hotellilta tänne, koska meillä tuli vähän kiire. Koska kello on nyt jotain vähän yli 7, koska tää lähti niinku 10 yli 7, niin sitten me vaan juostiin tänne ja kerettiin onneksi ja joo, äitillä vähän kesti. Se meni käymään huoneessa vielä. Mutta tää bussi on niinku tosi tyhjä, koska toi äskeinen bussi oli täynnä, se lähti. Ja nyt on vielä tää bussi. Ja täällä on vaan ne, ketkä ei mahtunut sinne toiseen bussiin. Ja me ollaan sit täällä. Täällä on tosi vähän ihmisiä. Ja täällä on tosi viileä, kun kaikkia ilmastoinnit on päällä. Me sammutettiin meidän omat ja meidän edessä olevan, kun ei meidän edessä istu ketään. Ja onko lisättävää? Saimaassa oli hyvä business pidemmille. Oh my god, look at that face. Mä ostin pizzasipsejä. Kattokaa näitä! Ne on ihan murusina. Haisee ihan perussipseiltä. Ihan perussipsin maku. Siinä semmonen tulisuus. Näin tulilla. Tää ihan... Mä tykkään.
kuvannut sitten eilen ihan nukkumaan menoa ennen videota, mutta taas täällä ollaan. Tai itse asiassa ei ollut eilen. Ei ollut eilen, koska mä kuvasin sen torstaina ja nyt on maanantai. Ruokaa! Mutta olen nyt parvekkeellamme. Ja mä en tiedä kuinka matalalla mä oon, koska mä en voi nyt laittaa tätä kameraa oikein minnekään muualle. Minä juon nyt ylikallista vettä. Tämä vesi maksoi 115 patia. 115. Sitten siellä myydään myös 7 padilla. Mut musta tuntuu, että se on tää. Tuossa sisällä on tosi huonoissa paikoissa noi peilit, joten mulla on täällä mun luomivärin peili. Ja vaan mun kulmat laitan ripsiväriä. Ja kattokaa, mulla on pisamia. Te ette varmaan nähnyt mitään, mutta mulla on pisamia naamassa. Mä rakastan pisamia. Ja mulla on nenässä joku tommonen outo. Sitten kohta lähdetään bussilla kohti lentokenttää. Olemme päässeet tänne lentokentälle. Huuko syö maailman isointa leipää. No. Kävi. Voi jo, lopeta jo. Kiitos. Toi loppu nyt niin. Mä en edes niin mun piti näyttää tätä vähän. Tää niinku... Jaksatko syödä sitä? Saaks mä purasta? Oli tosi hyvä. Tein oikean valinnan. Kello on nytten, mä en jaksa enää kulutusta, mutta kello on nytten 8:03 ja meidän lentokoneeseen pääsee 4. Eli me lähdetään lentokoneeseen vasta tunnin päästä. Mulla on 22% akku, mutta onneksi mulla on matkalaturi. Ja nyt alan syömään sipsejä. Mä oon kotona. Sänky. Oma sänky. Ja sitten mun peili. Se on niin hyvässä kohdassa. Siinä on hyvä peilata, kun siellä ne oli niin huono. Se tähän pölyinen. Saa heittää pönttöön paperia. Vessanpönttöön saa heittää paperia. Saa juoda kraanavettä ja... Mutta tää My Day oli kyllä aika turha tältä päivältä, koska mä en kuvannut oikein. Ehkä 3 pätkää. Me pysähdyttiin Kööpenhaminassa ja sitten jatkettiin siitä Suomeen. Lunta on ulkona paljon. Nähdään ensi videossa. Se olisi nyt